Hirvee. Hampaaton läski sai tuossa vanikirjeen, niin olisi tarkoitus se nyt. Nyt en tässä sitten aukasta. Täällä on kortti, ton Turku Aapo. Hirveen, tässä vähän naposteltavaa videoillesi. Videosi ovat hyviä, jatka samaa rataa. Terveisin Sebastian. Onko tämä Niila Turusta? Niilo vai Niilo? Jommi kumpi. Kuitenkin siellä lukee. Jaha, sinne oli pistetty kaksi Kinder-mäskiä. No niin, kiitoksia Vani lähetyksestä ja mulle saa muutkin pistää tulemaan. Osoitetiedot ja muut löytyy tuota kanavan tietoja välilehdeltä. Mutta jotta kirjan aukaiseminen ei olisi liian epäterveellistä, niin otetaan pieni kyrpälö lähärevesi. Oi, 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 oi. Tekipäs se. Hyp. Noin. Mukavaa päivää kaikille. Se on morjes.